Mitäs museoja tähän mennessä käyt kohteet? Se tulee tosi hieno. Eihän sitten Louvren taidemuseosta saa semmoisen pintakosketuksen. Eli täytyy tulla toisen kerran. Täytyy. Se Mona Lisa, se oli tärkeä. Niin. Kai sä olit semmoisen selfien sit Mona Lisa taustalla. Ei, mä mun kameralla ei saa. Mitäs suunnitelmia illalle? Oma ohjelma jotain. Mitäs täällä illan suunnitelmia? Ei tietoa. Ei vielä tietoa. Ei ole kukaan menossa linnoihin vierailemaan. Tuolla pääsipöytää taisi olla pariskuntia. Toivottavasti joutavilla. Näin sanoo.